Ja täällä taas ja haastateltavana Juha Arenius City-pelkeistä, kahdella koiralla edellisessä kisassa kisannut. Ja itse asiassa tykitti tuossa heti alkuun sen verran jäätävän ajan, että jäi kärkeen saman tien, teki sen verran kovan pohja-ajan, että asetti hyvin vaikeaksi nollan teon tällä radalla. Minkälaiseksi koit ton äskeisen Harrin hengentuotteen? Mukava rata, joo. Olihan siinä haastetta tietysti, mutta kun lähti tilanteesta ajoissa liikkeelle ja ohjasi hyvin, niin ei siinä mitään ongelmia ollut. Eli siis nimenomaan liikkumista kaipaava rata? No kyllä, mun nähdäkseni joo. Esimerkiksi kakkosesteet lähtö oli semmoinen, mistä piti lähteä ajoissa. Ehkä kasiesteet myös. Et liikkumista ja ehkä sijoittumista. Mä koin ainakin Gaijan kanssa koin edukseen, että oli irtoava koira, että kasiesteelle ja pituuden jälkeiselle hypylle, en muista numeroa, nyt niin kuin pystyi lähettämään, niin siitä sai etua, ei pitänyt niin paljon juosta sinne mukaan, niin siitä oli hyötyä. Esimerkiksi Ninian kanssa tuntui, että joutui juoksemaan enemmän, kun ei ole ihan niin irtoava koira, mitä Gaijan kanssa. Molemmat meni hyvin, että sillä ihan hyvä rata. Itse asiassa meinasinkin just kysyä siitä, että kun kisaat kahdella aika erityyppisellä koiralla makseissa, siis samassa säkäluokassa, että sulla on Border Collie Gaija ja Tervu Ninja, niin millä tavalla orientoidut niiden koirien välissä? Sun täytyy todennäköisesti suunnitella kaksi hyvin erilaista ohjaussuunnitelmaa rataan tutustumisissa. Millä tavalla orientoidut niiden koirien välissä erityyppiseen ohjaukseen? No tästä äskeisestä radasta täytyy sanoa sen verran, että mä ohjasin ihan oikeastaan samoilla ohjauksilla, että en mä oikeastaan orientoitunut hirveästi. Hoisin vähän tätä jälkikasvua siinä ratojen välissä, kun Anna oli radalla, ja siis vaimoni. Ja sitten ei siinä muuta. Jossain vaiheessa sitten hain koira ja vähän lämmittelin ja tuli uudestaan. Ja, siis hyvin samanlainen ohjaussuunnitelma oli äsken niin kuin molemmilla koirilla. Ninian kanssa menin tosiaan ne pari kohtaa, mitkä jo mainitsin, niin menin vähän pidemmälle, kun ei ole ihan niin irtoava koira. Jouduin juoksemaan vähän enemmän, mutta muuten oli nyt tällä radalla ihan samat ohjaussuunnitelmat. Jatkossa, minkälaisia ratoja tulee? Teillä nämä kisat on aikamoisia perhetapahtumia. Teillä on tosiaan aina koko perhe mukana, myös lapset ja Anna. Ja te olette Annan kanssa kisannut monta vuotta aina samoissa kilpailuissa yhdessä, myös näissä arvokisoissa. Onko teillä välillä kilpailuasetelmaa vai onko se sellaista kuitenkin keskinäistä auttamista ja tukemista? No ei meillä varmaan mitään keskinäistä kilpailua sillä ei ole. Aina hampaat ilvesteet. No ei ole semmoista kilpailuasetelmaa. Että kyllä se enemmän on semmoista auttamista ja tukemista. Ja molemmat tietysti keskittyy omiin hommiin aika paljon. Ja tietysti aina jos on jotain kysyttävää, niin kysytään. Kyllä mäkin ennen rataa kysyin Annalta jotain mielipidettä mun ohjaussuunnitelmaa. Ja hän sanoi, että se oli hyvä ja sitten mulla tuli sen olo, että se on varmasti hyvä, kun Annakin sanoi, että se on semmoista tukemista ja vähän semmoista tsemppaamista. Ja molemmin puolista valmentamista ilmeisesti? No joo, ehkä tämmöinen läheinen parisuhde ei ole välttämättä se kaikkein hedelmällisin valmennussuhde aina sillä lailla, että mutta kyllä me toisiamme valmennammekin, mutta se on ehkä vähän erilaista, mitä sitten taas niinku tietenkin kun työkseni valmennan myös ulkopuolisia päivittäin, niin se on vähän erilaista valmentamista, että sitä on ihminen ehkä vähän herkempi sille läheisen ihmisen kommentille kuin sitten semmoisen ulkopuolisen valmentajan kommentille, mutta ihan hyvin on mennyt. Kysyn myös sinulta vinkkiä, koska on kysellyt tässä pitkin päivää erilaisia vinkkejä tässä haastateltavana olleilta ihmisiltä. Eli sä oot tunnettu siitä, että kävelet aina kuulokkeet päässä kisapaikalla. Eli ilmeisesti musiikki on tässä keskittymisessä aika hyvin käytössä. Mitä löytyy näissä kisoissa soittolistalta ja miksi? No vielä ei ole löytynyt yhtään mitään, kun se ensimmäinen rata tuli niin nopeasti, että tultiin vasta ihan viime tipasta ja paikan päälle, niin ei ehtinyt kaivamaan sitä poppilaitetta tuolta vielä korville, mutta ehkä se löytyy jossain kohtaa, että varmaan jotain semmoista menevää, ehkä vähän rockia tai jotain. Nyt on löytynyt uusiakin, tietysti semmoinen suomi-räppiä on löytynyt muutama kappale. Ennen en ole kehdannut myöntää kuuntelevan suomi-räppiä, mutta nyt kun on tullut vähän vanhemmaksi eikä enää niin sellaisen päälle, että täytyy olla jotain tiettyä musaa, niin myöskin sieltä on löytynyt muutamia semmoisia meneviä kappaleita, mistä tulee hyvä fiilis. Eli siis mikä on se musiikin tehtävä siinä valmistautumisessa?
No kyllä, se on sellainen hengen luonti ja sellainen hyvän fiiliksen aikaansaaminen. Se saa sen semmoisen kunnon drivein päälle. Mutta en mä aina tarvitse sitä poppilaitetta, kun aina soi päässä joku biisi, niin sitä voi vähän hyräillä, vaikka ei ole sitä poppilaitetta. Mutta kyllä totta kai se on hyvä laite. Eli ilmeisesti luotetaan rockiin ja suomiräppiin tässä myös jatkossa viikonloppuna. Joo, varmasti luotetaan ja vaihtelevasti aina fiiliksen mukaan, mutta semmoista musaa, mistä tulee hyvä fiilis ja semmoinen hyvä tsemppi. Oikein paljon onnea tuosta äskeisen radan voitosta ja tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon.